Moikka vaan kaikille, mun nimi on Lepakko88 ja tässä videossa me pelataan Brawl Starsia ja nimenomaan tätä uutta megabuffetti-juttua. Ja mun tietääkseni en näköjään olekaan aikaan, mennään ekaan peliin. Joo, mennään siis tätä megabuffettia ja minulla olisi mappi tällainen. Mä voisin ottaa vaikka surken, joo. Niin me hakee. No ei vitsi mä en osaa. No niin meepäs sinne. Ei. Ammu. Jäi. Yes, me saatiin naps. Yes. Sitten toinen maailma. Me voitetaan tää. Ei. Apua, se pitää tappaa. Toi pitää saada tapettua toi iso voita. Hei El Primo pelaa Primo. Pelaa Primo, no niin. Pelaa Primo. Yes, ei me saa. Siitä jäi. Taas toi hittää toi ison pojan. Jes, me voittiin. No niin, eka peli voitettu. Njaps. Helppo voitto. Njaps. No ei olla vielä ekana, no niin meidän pitää voittaa vielä 2 peliä, niin sitten me voitetaan kaikki nää, koitetaan voittaa kaikki nämä meidän liput, no niin. Otetaan, mikä mappi, miksi mä en aina ikinä katso, otetaan, surge on taas hyvä, otetaan surge. Mutta, mennäpä hetki. Onko hyvät vastustajat? Katsotaan. Pannaan paikalla. Kyllä me nyt nää voitetaan ihan helposti. Ei ole mitään hätää. Hei, Mortis pelaa. Wannabe Pysik. No niin, sieltä se tuli. Yes. Jäi. Nops. Nyt sä jää. No ei näköjään oo Ei näköjään oo Pysik. Joo, ei oo. Yes. Tapas se. Hei. Se oli aika kova hitti. Se jää. Yes. Hyvä. Vielä toinen erä. Meidän on pakko voittaa tää. Tai no ei oo pakko, mutta sillä niinku on ihan näiden lippujen puolesta hyvä, että me voitetaan. Haluatteko te muuten lisää näitä? Kun tämähän on eka tällainen mikitetty video, niin haluatteko te lisää tämmösiä mikitettyjä videoita? Kommentoikaa alas, haluatteko te oikeesti näitä mikitettyjä videoita? Mun mielestä on ollut aika hauskaa tehdä näitä. Niin, käsitetään alas pelin, no niin. Meidän pitäisikö saatu vähän hengiltä? Jes, hyvä hitti. Hyppä. Jes. Ei, se oli ihan surkea hyppi, mitä mä teen? Se on vielä määrä. Joo, hyvä. Miten mä missaan jostain puutista? Jes, me saatiin. Jes, hyvä. Me voitettiin. Tää toinen peli voitettu. Hei, näköjään me saadaan tätä sushia. Jes. Älyttömän tunne. Ihan ok. Ei ku... Piper, anna Piperille. Harmi. Mitä toi edes tekee? En mä jaksa lukea. No niin, mehän tarvitaan noin 9 noita wasabeja, että me saadaan noin gemit. No ihan sama, mennään uuteen peliin. Jalokivi kaappaus. Pitäisikö ottaa? Kenet mä otan? En tiedä, otetaan surge vielä. Joo. Surgella pärjää. Kuinka hyvät vastustajat täällä on? Se meinaa vähän ärsyttää, jos on hyvät vastustajat. No niin, varmaan toivottavasti ei ole kovin hyvät vastustajat. Ammu. Ei, nyt toi enää viikko. Me hävitään tähän oikeesti sitä. Ui, miten mä en kuole. Mä oon ihan sairaan lovi. Mayday. Nopea ne gemit. Gemi. Ota se gemi. Yes,
Karkuun. Ei saa ampua. Hei nyt. Asekielto. Aselepo. Taas 27 HP. Nyt ei saa tulla. Älä. Ei, älä tule tänne. Ei saa tulla tänne. En mä halua. Ei. Miksi mä hyppäsin? Ei. Ota se gemi. Äkkiä se gemi sieltä. Miksi mä hyppäsin? Oh my god, sillä ei ollut yhtään. Siitä on. Älä oo mennä sinne. Takaisin. Ammu sitä. Ei saa kuolla. En halua kuolla, ei saa kuolla. Se oli aika lähellä, se oli vähän liiankin lähellä. No niin, meepä sinne. Ei saa ampua, hei, aselepo. Ja nyt toi iso kaveri pitää tappaa tuolta. Ammu. Ei, mä kuolin. No niin, oi rutto. Punaiset loppuas. Voi rutto, hävittiiks mitään? Hei, hävittiiks mitään? Ei me voida hävittää. Jes, ei mitään. Ei niin, no niin me hävittiin. No niin, kiitos. Se oli muuten tänään eka häviö, että ei ollut kyllä kovin kiva. Mutta se ei saati sieltä XP. Mennään seuraavaan peliin. Mikä tää? Ei kun tää on tää, missä pitää tappaa näitä botteja. Joo, tää on tää jo. Tää on ihan helppo. Niin, Megi tapetaan yhdessä. Tämä Megis. Tapetaan se yhdessä. Jes. Sitten tapetaan. Ai siihenkin spawnaa. Ollaan tässä puskassa, niin sit se tulee sieltä ja voidaan ampua. Mutta miten niitä tuli noin paljon? Oi, Masimeen huivaa. Ei hauskaa. Pois surkea. Ammu. Ajaa. Ei. Mä oon ihan sikalomu. Ei saa. Ja surke, se on mun samurai. Surke. Ei saa ampua sitä. Menne. Siellä on paljon mehuja. Ota jo toinen niistä ja nyt lähdetään pois. Mayday. Oh god, miten toi osui? Megis. Sille. Ammu sitä. Ammu. Yes, hyvä. Mä oon aika lovi tällä hetkellä. Naapurin nimi on muuten Lovi. Ihan vaan tiedoksi, ketä ei varmaan kiinnosta, mutta ihan sama. Joo, mä oon tosiaan sikalopi. Apua. Ammu. Miten toi taas saa mut tapettu? Se on ilmanen surge. Ammu Frank. Miksi et sä ammu? Mene. Ei tuota sitä. Samurait. Tuolkaa. Din dun. Se on paljon mehuja. Ei rutto, mä taas kuulin joku Byronin myrkkyinen herra. Hei, me tarvitaan enää 5. Enää 3. Enää 2. Hei, tää näyttää hyvältä. Tapetaan tuo iso jätkä. Ei kun, se on surke. Jes, me voitettiin. Naps, haenne. Naps. Yes. Siinä taisi olla meidän liput muuten. Jos. Me ollaan siellä ekana. Ja tää video ainakin mun mielestä alkaisi olla tässä, joten kiitos kun katsoit videon. Ja muun osalta se olisi ainakin moikka!